sanot kynnet Salle? Hei me vittu. Vals. Hei! Mä en sanonut teille vielä moi, mutta moi. Me ollaan Salli ja Nennan kanssa tänään laivalla. Me ollaan menossa Viroon. Katsokaa, mä oon leikannut hiukset. Paha. Lyhyet! No on ihan sikalyhyet. Mitäs te täällä teette? Nenna on fancy. Katso, siinä on simpukoita. No niin, mä tiedän. Sallilla. Nice. Sulla on kyllä sama kuin mulla. Ja sitten mun raskikset. Tai meidän raskikset. Nice. Alle mitkä fiilikset safkasta? Oli hyvä ruoka. Täällä jaksaisi syödä vielä toisen tollasen. Täällä syö vielä ranskikset. Mä olin niinku näin lähellä porskasta kaikilta ulos. Mulla on tosi kova ääninen hikka, niin mä äsken hikotin. Hikotin, niin Nenna säikähdin. Mikä sä Me tultiin, mikä tää on, Kaupamajaan. Meikkikauppaan ja mun ei pitänyt ostaa mitään, mutta mä löysin kaikkea. Ja me ei ole edes käyty puolia kaupasta, joten rip. Me ollaan nyt shoppailtu, mitä me ollaan shoppailtu, ja nyt me ollaan kävelemässä täällä vanhassa kaupungissa. Mitä sä? En mä tiedä, mä yritän tätä. Yrität se kuvio. Joo. Ei se ihan toimi. Wow, Salli. Hieno. Se ei jäänyt, siinä tarvii sit jättää sen Nennalla on hienompi. Joo. Tänään, monessa päivä tänään on 31. tammikuuta ja mä tanssin tänä vuonna vanhat, niin mä tilasin mun mekon heinäkuun vähän jälkeen ja se ei ole vieläkään tullut ja tänään olisi viikkopäivä, milloin se voi tulla, koska ne sanoo siellä kaupassa, että se tulee tammikuussa. Jos siis tänään tuu, niin oikeesti mä en tiedä, mä en kyllä voi hirveästi suositella tätä muotitalo Tyynelää, että vähän ikävä juttu, jos se ei puku saavu. Nyt on yläväki kaverit. Hyvä Nenna! Wow! Mikä tämä? Salli, älä mene sinne, siellä on kyltti, ei saa mennä. Jee, me ollaan päässyt tänne asti. Täältä tulee taika. Mitkä on fiilikset matkasta, Nenna? Salli? Jees. Mun mielestä oli hyvä. Oli tää hyvä matka. Mä oon aika niin. Vähän väsyttää aamun lähtö. Sai omat leivät. Hyvää. Mennään ottaa ruokaa. Meet yli pärjää. Tää lautanen on. Mä menin hakea leivän päälle asioita, mut sit siinä ei ollutkaan mitään leivän päälle. Ja sit mä olin silleen, että mä en viitti ottaa. Sit mä olin silleen, että mä en viitti ottaa niinku tyhjää lautasta tänne. Onko hyvää? On. Tätä varten mä säästin mun vatsaa. Sulla on vähän enemmän tällainen suklainen. Suklaa! Miksi sä ootte noin? Katso nyt mitä se leikkii tonkaan. Jotain makumaasta. Tai kenenkään mun mielestä hauskaa paitsi sun. On niin väsynyt. Me ollaan täällä nyt kaikki istumassa. Oi. Niin mä ajattelin näyttää mitä mä ostin. Mä ostin iskälle
tuliaiseksi. Tää paita on Stradivariuksesta. Ja mielestäni on ihan sikakivat. Joo. Noin. Sitten Berska. Se on tollanen. Se on oikeesti kiva päällä. Sitten mä ostin takin. Yeah boy. Sellainen. Mä ostin setting sprayn. Sitten mä ostin kuivashampoon. Koska ne on halvempia Virossa kuin Suomessa. Sitten mä ostin ripset. Nää ripset näyttää tältä. Mun mielestä nää on ihan sikakivan näköiset. Sitten mä ostin Tweezermanin nää pinsetit. Ja sit mä ostin äidille tommosen... Mikä tää on? Mikä tän nimi olikaan? Parmesaanijuusto. Ei. Ei tää oikeesti. Marmelaa. Ei, mikä tää on? Marsipaani. Juusto. Tässä on juustoa. Kuitenkin niinku... Nyt oli hyvä otos. Tervehdys. Mä tulin just kotiin. Niin mä ajattelin lopettaa tän vlogin tähän. Kiitos kun katsoit tän videon. Ja me nähdään ensi videossa. Heips!